Johanneksen kirjeet. Kuinka moni on lukenut joskus? Joo. Ensimmäinen Johanneksen kirje on sellainen vähän pidempi, mutta aika lyhyt verrattuna moniin muihin kirjeisiin, esim. Paavalin kirjoittamiin. Johanneksen ensimmäinen kirje on 5 lukua. Toisissa ei ole jaoteltu lukuihin, vaan ne on pelkkiä jakeita ja ne on yksi luku. Mitä me tiedetään Johanneksesta? No meillä oli viimeksi Johanneksen ilmestyksestä ja opetussarja. Ja se oli ihan hyvä, että me kääntyi näin päin, että ensin oli Johanneksen ilmestyskirja ja nyt tulee vasta Johanneksen kirjeet, koska näin se meni aikahistoriallisestikin. Ensimmäinen Johannes vangittiin sinne Patmoksen saarelle ja siellä hän sai ilmestyksen ja kirjoitti sen ylös. Ja sen jälkeen vapauduttua vanhoilla eliaikana muutti Efesoon ja siellä kirjoitti Johanneksen evankeliumin ja Johanneksen kirjeet. Joten mukavasti nyt ollaan päästy kronologisesti ilmestyskirjasta kirjoitusjärjestyksessä kirjeisiin. Johannes oli Sebedeuksen poika ja oli yksi Jeesuksen 12 opetuslapsesta, josta tuli myöhemmin sitten apostoleita. Ja Johannes oli Jaakob vanhemman veli. Raamattu puhuu 2 eri Jaakobista ja Johannes oli tämän vanhemman veli. Ja yhdessä Johannesta ja Jaakobia kutsuttiin Sebedeuksen pojiksi ja Markuksen evankeliumi mukaan Jeesus antoi niille 2 kaverille nimen Boanerges, eli ukkosen Jylinän pojat. Te voitte miettiä, että mitäköhän Jeesus tarkoitti sillä, että jos vaikka te siskokset, niin teille annetaan, että ukkosen Jylinän tyttäret, niin ehkä se tarkoittaa jotain, niin kuin, että teidän temperamenttisuudesta ja tällaisesta, että te olette sellaisia niin kuin oksat pois jyrinää meininkiin. Ja sitä Jeesus tarkoitti, koska nämä oli 2, ei ollut todellakaan valmiita niin kuin siihen opetuslapseuteen tai opetuslapsen asemaan, mutta Jeesus valitsi monia sellaisia niin sanottuja epäpäteviä ja kouluttamattomia kavereita hänen läheisiksi opetuslapsikseen. Ja Johannes ja Jaakob, hänen veljensä, ukkosen Jylinän pojat, oli tosi temperamenttisia ja se on mahtava nähdä, että iän myötä ja myös senkin takia, että kun saatat Jeesuksen vastaan, niin se rupeaa muokkaa sun niin sanottua sellaista vanhaa pois, mikä ei ole edes Jumalan alkuperäinen tarkoitus sun elämää. Eli me nähdään, Johannes oli tosi temperamenttinen ja sellainen, että nyt tulta vaan taivaasta, että tuhoon nämä kaikki. Tosi jyrkkä kaveri silloin alkuaikana, mutta sitten kun se oppi tuntee Jeesusta paremmin, Jeesus vaikutti sydämessä ja hän eli uskoo todeksi, niin se rupesi muovaamaan sen persoonallisuutta parempaan päin. Ja mahtava nähdä näissä Johanneksen kirjeissä, kuinka ne on tosi rakkaudelliset ja sellaiset isälliset, että jos me verrataan vaikka Paavalin kirjeeseen galattalaisille, niin se oli tosi sellainen niin kuin te älyttömät galattalaiset ja nyt olet tehnyt virheitä ja niin kuin tosi kovaa tekstiä niille galattalaisille, mutta Johannes oli tähän elinikään saanut muovautua sille, että se oli tosi rakkaudellinen ja välilläkin hellä sanoissa. Ja se oli about 90 vuoden vanha, kun se kirjoitti Efesossa nämä kirjeet. Ja Johannes oli se ainoa niistä 12 alkuperäisestä opetuslapsesta, jotka sai elää niin kuin vanhan iän. Muut noi apostolit ja Paavali myös, myöhempi apostoli, niin kuoli marttyyrikuolema, että heidät niin kuin tapettiin, mutta Johannes oli ainoa näistä alkuperäisistä apostoleista, jotka niin kuin sai kuolla vanhalla iällä. Ja
yksi syy oli se, että hänellä annettiin, Jeesus antoi ristillä tehtäväksi, että tässä on mun äiti, että pidä huolta hänestä. Ja Jeesuksen äiti Marian kanssa he muutti sinne Efesoon ja se piti huolta Jeesuksen äidistä. Joten jos sä itse mietit, että sä saisit tällaisen tehtävän niin kuin Jeesuksen äiti huolehti, niin se olisi aika varmasti niin tosi korkea tehtävä. Ja toinen hyvä pointti oli Johanneksesta, että hän sanotaan, että hän oli rakas Jeesukselle. Ja Johannes oli niinku yksi niistä 3 opetuslapsesta. Johannes, hänen veljensä Jaakob ja Pietari, jotka oli niinku vielä se ydinryhmä siinä 12 opetuslapsesta. Jeesus vei Jaakobin, Johanneksen ja Pietarin kirkastusvuorelle, missä Jeesus niinku kirkastettiin, näytettiin hänen jumalallisuutta tosi selkeästi. Ja se oli justiin näille 3 läheiselle rakkaalle, niinku, johon Jeesus halusi tosi investoida. Tietenkin kaikki muut opetuslapset oli rakkaita, mutta sitten vielä se ydinryhmä oli, joka näki justiin ihmeitä ja näkyjä siitä ihan Jeesuksen vieressä. Ja Johannes oli tosiaan elänyt, nähnyt ja koskettanut Jeesusta. Painautunut siihen Jeesuksen rintaan vastaan ja ollut silleen, että hei, mä oon koskettanut Jumalaa. Se on aika kova juttu. Ja se luo sitä sellaista auktoriteettia, että sen takia Johannes aloittaakin tässä Johanneksen ensimmäisessä kirjeessä, että mikä on alusta ollut, minkä olemme kuulleet, minkä omin silmin nähneet, mitä katselimme ja käsin kosketimme. Siitä me puhumme elämän sanasta. Ja elämä ilmestyi ja me olemme nähneet sen ja todistamme siitä ja julistamme teille sen iankaikkisen elämän, joka oli Isän tykönä ja ilmestyi meille. Minkä olemme nähneet ja kuulleet, sen myös teille julistamme. Ja että teilläkin olisi yhteys meidän kanssamme ja meillä on yhteys Isän ja hänen poikansa Jeesuksen Kristuksen kanssa. Ja tämän me kirjoitamme, että meidän ilomme olisi täydellinen. Tässä selvii 2 asiaa. Se, että heti ensimmäisenä Johannes haluaa kirjoittaa, että hei, mä oon todistanut, mä oon 3 vahvaa aistia nähnyt, koskettanut ja kuullut. Eli heti tuo sellaisen auktoriteetin siihen, että hei, nyt kuunnelkaa, mulla on teille sanottava, että mä oon kulkenut Jeesuksen kanssa, joten mä tiedän, mistä mä puhun. Ja sitten toinen asia, mikä selvii tästä 1. luvun 1-4 jakeesta on, että syy, minkä takia hän haluaa kirjoittaa. Ja tämä me kirjoitamme, että meidän ilomme olisi täydellinen. Eli haluaa luoda sitä varmuutta näihin kirjeen lukijoihin. Ja nämä kirjeet oli sellaisia kiertokirjeitä, että moni pystyi niitä lukemaan. Että se ei ollut yhdelle tietylle ihmiselle kirjoitettu. Jos me ruvetaan miettimään sitä kieliasua, minkälaista niin kuin Johannes kirjoitti, niin jos me halutaan saada joku tietty juttu, me ei pystytä niin kuin pakosti yhdellä silmäyksellä saamaan sitä koko pointtia, koska Johannes kirjoitti niin sanotussa ympyrämuodossa. Toisin kuin Paavali monesti kirjoitti niin kuin suoraan niin kuin ABCD linjamuodossa, eli lineaarisessa, kun taas sitten Johannes kirjoitti sykliaarisessa, eli ympyrämuodossa. Eli aloitetaan jollain asialla, sitten jotain muuta tulee ja sitten taas palataan siihen alkuperäiseen aiheeseen. Eli mennään niin sanottuun ympyrään, joka oli tosi tyypillistä juutalaisviisaudessa, koska Johannes oli juutalainen, vaikka hän kirjoitti kreikaksi näitä kirjeitä. Mutta se oli tosi tyypillistä juutalaisille ja on vieläkin juutalaisille tyypillistä puhua asioiden ympäri. Mä itse en ole juutalainen, mutta olen huomannut, että välillä puhuu kans samalla lailla, niin kuin aloittaa jostain asiasta, sitten menee jonnekin muualle ja sitten taas palaa siihen aiheeseen. Sananlaskut
on hyvä esimerkki siitä juutalaisesta viisaudesta ja kirjallisuudesta. Aloitetaan laiskuudesta, sitten nalkuttaviin vaimoihin mennään, sitten tullaan vähän muuta, sitä tätä, sitten taas laiskuus, se palaa siihen aiheeseen, laiskuus ja sitten nalkuttavat vaimot. Eli niin kuin mennään niin sanottuun ympyrämuodostelmassa. Johanneksen kirjeistä myös ja Johanneksen evankeliumista näkyy hyvin se Johanneksen mustavalkoisuus. Johanneksen persoona on tosi mustavalkoinen, että hän näki, niin kuin kontrasti oli tosi suuri. Jumalan lapset, saatanan lapset, ei ole mitään välimuotoa, vaan se on joko tai, jompi kumpi. Pyhä henki innotti Raamatun kirjoittamista, mutta se on hienoa, kun Jumala ei poistanut ihmisten persoonallisuutta. Me nähdään Pietarin kirjeistä ja Pietarin teksteistä hänen persoonaa, sitten Paavalin teksteistä Paavalin, että se ei ollut sellaista, että kaikki on samanlaista, vaan täällä seurakunnassakin, kun me puhutaan, niin Pyhä Henki innottaa meitä, puhuu meidän kautta, mutta Pyhä Henki ei niinku riisu meidän persoonallisuutta, meidän äänensävyä, vaan kunnioittaa sitä, koska meillä ei ole mitään robotteja. Ja näin myös Johanneksen kirjeissä. Johannes puhuu tosi mustavalkoisesti, käy asioita ympyrän muodossa läpi. Mustavalkoisuudesta oli niitä vastakkainasetteluja tässä, kun luette tätä kirjettä, niin oli valkeus ja pimeys. Sitten oli totuus ja valhe, elämä ja kuolema. Ja nykyihmisille me eletään sellaisessa niin sanotussa sellaisessa maailmassa, missä mikään ei ole niinku totta tai valhetta, vaan kaikki on vähän niin kuin että perspektiivistä kiinni. Se voi tulla shokkina, että oikeasti Raamattu on tosi mustavalkoinen. On niin sanottui 50 asteen harmaata niin 50 Shades of Grey aluetta, että mikä on vähän pahempaa, mikä ei. Mutta Raamattu on tosi mustavalkoinen. Ja viime kädessä se luo sen mustavalkoisuuden siihen, että helvetti tai taivas. Jokainen ihminen on menossa jompaan kumpaan. Ei ole mitään välimuotoa, missä olisi helvetin ja taivaan jotkut niinku paremmat puolet, vaan on joko helvetti tai taivas. Ihmisiä odottaa heidän kuoleman jälkeen. Joten se, että Johannes puhuu mustavalkoisesti, ei ole jotenkin niinku häntä vaan, koska me nähdään se myös Raamatussa kokonaisvaltaisena, että on pimeys, on valkeus, on kuolema, elämä. Eli on kontrasti, kun nykymaailmassa tuntuu, että ei ole sitä kontrastia, vaan mikä ei ole oikein, mikä ei ole väärin. Se eka slaidi, eli sisällysluettelo Johanneksen kirjeestä. Ensimmäisenä on johdanto, joka on luku 1 ja jakeet 1-4. Sitten tulee yhteys Jumalaan ja hänen kansaansa, alaotsikoita vaellus pimeässä, vaellus valossa. Sitten tulee kolmas teema, Kristus ja Antikristus luku 2. Sieltä tulee Jeesus Kristus on puolustajamme, hän on esikuvamme, maailma sen himo, Antikristus kieltää isän ja pojan ja kehotus pysymään Jumalassa ja hänen sanassaan. Sitten tulee teemana Jumalan lapsi ja perkeleen lapsi lukussa 3, lapseuden ihanuus, perkeleen lapset elävät synnissä, Jumalan lapset vaeltavat rakkaudessa. Sitten 5, totuuden henki ja eksytyksen henki luvussa 4, koetelkaa henget, henkien tuntomerkkejä. Sitten Jumalan rakkaus ja oma rakkautemme, Jumalan rakkaus ja meidän rakkautemme on siinä 4. luvun loppupuolella. Ja viimetteeksi luvussa 5 on voitollinen elämä ja voitto maailmasta, Jumalan todistus pojastaan, rukous ja esirukous ja Jumalasta syntynyt ei elä synnissä. Siinä oli semmoinen sisällysluettelo, että toi voi auttaa teitä hahmottamaan vähän sitä koko kirjettä, kun te rupeatte lukemaan sitä. Ja kenelle
Johannes sitten kirjoitti tämän. Se voi jakaa 3 osaan. Johannes mainitsee ne Johanneksen kirjeen, eka Johanneksen kirje 2 ja 12-14. Lapsille, nuorukaisille, isille. Ja tämä ei ole mikään sellainen fyysinen ikä, vaan hengellinen ikä. Eli lapset, just hiljattain uskoon tulleita, juuri uudesti syntyneitä, ja ne tarvitsee sitä maitoruokaa. Ja lapset tuntee 2 asiasta. Ne on omaksunut anteeksiannon ja että isä on Jumala. Jumala on isä. Ja siihen niin kuin se tietoisuus rajoittuu näillä uudesti syntyneillä lapsilla. Eli ne on niin sanottuja vasta uskoon tulleita vauvoja Kristuksessa. Sitten toinen ryhmä, millä Johannes haluaa kirjoittaa, on nuorukaiset. Ne on jo hiukan kasvaneet siinä uskossa ja ne on alkanut kehittyä Jumalan voimassa ja heistä on tullut niin kuin vahvempia. Eli henkiset lihakset on kasvanut. Ja ne on tutkinut Raamattua ja se auttaa kasvamaan, kun lukee Jumalan sanaa. Ja he on voitokkaasti taistelleet saatanaa vastaan ja kokenut voittoja. Kun sä koet voittoja sun elämässä, niin sä kasvat. Sä niinku varmistut siitä, että hei, Jumala on mun puolella. Todellakin mennään eteenpäin. Ja viimetteeksi isät. Ja isät tarkoittaa, että on niinku jo kypsynyt siinä uskossa. On ollut jo päässyt siihen täyteen niin kuin kristityn mittaan. Ja näiden kokemuksella on sekä pituutta ja syvyyttä näillä isillä, ja ne on kypsiä kristittyjä. Ja hyvä huomio myös tästä on, että se jaotteli ne lapset, nuorukaiset ja isät, että Paavalihan roomalaiskirjeessä esim. Jako pakanakristityt ja juutalaiskristityt. Mutta tähän aikaan, kun Johannes kirjoitti kirjeen, niin ei enää ollut sellaista kahtia jakoa, koska ensinnäkin temppeli oli hävetetty ja ensimmäisten vainojen jälkeen, kun oli tullut, niin se ei ollut enää oleellista. Oli vähän niin kuin oltiin jo juurruttu yhteen, ei enää katsottu, että tuossa on toi juutalaiskristitty ja tuossa on toi pakanakristitty, vaan oltiin jo eletty sitä ensi uskon askelia ja oltiin jo sulauduttu niin kuin yhteen. Ja Paavali ja Pietari oli tuossa vaiheessa jo surmattu keisari Neron aloittamissa vainoissa, joten Johannes halusi painottaa sitä yhteistä rakkautta, eikä erotella ihmisiä, vaan just yhdistää ihmisiä yhteiseen rakkauteen. Nyt voisi laittaa sen, miksi Johannes kirjoitti tämän kirjeen. 1, jotta ihmiset olisivat tyytyväisiä ja heillä olisi ilo. 2 syy, että he olisivat synnittömiä eläen moitteetonta elämää. 3 syy, että he olisivat turvassa paholaisen juonilta, erityisesti väärältä opilta, joka oli paholaisen uhka seurakunnassa. Ja 4 syy, ennen kaikkea he olisivat varmoja, että näissä kirjeissä on se oppivarmuus, että me ei haluta olla epävarmoja, vaan varmoja siitä, että keitä me ollaan Kristuksessa. Sitten Johannes haluaa edistää näillä kirjeillä harmoniaa, eli yhteenkuuluvuutta heidän keskuudessa, eli uskovien keskuudessa, että he olisivat yhtä. Ei ole niitä eri kuppikuntia niin kuin meillä täällä Saalemissa. Ja 2 onnellisuutta, että meillä olisi se ilo ihan täysi ilo. Sitten 3 pyhyyttä, jotta he pysyisivät pyhänä kansana. 4 estää harhaoppeja. Suurin vaara seurakunnalla on just nämä väärä opetus. Ja 5 luoda ja edistää toivoa, että he kaikki olisivat toivorikkaita eikä masentuneita, vaan innokkaasti odottaa kaikkea, mitä Jumala aikoo tehdä heidän ja heidän läheisten elämässä. Eli nyt me ollaan selvitetty, miksi Johannes kirjoitti ja mitä hän halusi vielä edistää. Toi 4 estää harhaoppeja. Johanneksen ilmestyksessä
me käytiin läpi, niin me nähtiin, kuinka seurakunta ulkoapäin oli hirveät vainot ja tälleen näin, niin sellaiset seurakunnat justiin kasvo, ne voimistu, koska tuli iskuja niin ulkoapäin. Mutta nyt oltiin sellaisessa pisteessä, että seurakunnan sisältä rupesikin tulee sitä harhaoppia. Oli jengi päässyt sisään pilaamaan sitä opetusta ja tällaista harhaoppia, joten vaaralliset, niin kuin, ei se mikä tulee ulkoa, vaan se mikä tulee sisältä. Joten seurakunnan sisällä se rupesi hajottamaan ihmisiä ja tekee pahaa se harhaoppi. Ei ne vainot ulkopuolelta, vaan juurikin se sisällä tapahtuva asia. Ja Johannes halusi puuttua ja varoittaa näistä harhaopeista. Ja nämä harhaopit oli just mitä tuossa Efesoksen kaupungissa tapahtui ja tuli vastaan. Ja yksi niiden alkujuuri on kreikkalainen filosofia. Kreikkalainen filosofia nimittäin erotti fyysisen ja henkisen. Ja kreikkalaiset sanoivat, että fyysinen on pahaa ja hengellinen hyvää. Ja niin kuin ruumis on paha ja sielu on hyvä. Et kaikki mikä on fyysistä on likasta ja pahaa. Ja sitten hengellinen on hyvää vaan. Me ollaan menty siinä sitten täysin sekaisin jo siinä erottelussa, koska kaikki mikä on fyysistä ei ole pahaa. Ei Jumala luo pahaa. Tästä niinku jo erottelusta lähti niitä harhaoppeja, että mietittiin, että että kerta niinku ruumis on paha, niin se on ihan sama mitä mä teen ruumiilla, koska mun sielu menee niinku taivaaseen, joten mä voin rukoilla ja elää Herralle, mutta mä voin niinku sillä aikaa niinku ruumistani niinku laiminlyödä ihan miten vaan. Mä saan niinku mässäillä, mä saan harrastaa seksiä kenen kanssa vaan, niinku, että sillä ei ole väliä, koska sielu on se joka niinku merkkaa. Ja tää oli se niinku tosi vaivihkaa, paisuva harhaoppi tohon aikaan. Ja sitä tietenkin tänäänkin esiintyy uskovien keskuudessa, että ajatellaan, että ei mun ruumiilla ole mitään väliä, että kuitenkin tänne se maatuu ja mun sielu menee niinku taivaaseen ja that's fine. Mutta kyse on siitä, me ollaan Pyhän Hengen temppeleitä, meidän täytyy vaalia tätä ruumista, me ei saada laiminlyödä sitä. Joten tää on yksi paketti, me ollaan sielu, henki ja ruumis. Se on yksi paketti, se ei ole niinku, että mä saan laiminlyödä toista, niin toinen voi hyvin, vaan molempia täytyy kohdella hyvin. Niin henkeä kuin ja sielua ja ruumista. Amen. Amen. Tässä kun eroteltiin ne henki ja ruumis niin kuin likaiseksi ja pyhäksi, niin oli ajatus se, että uskovalliset, niin kun Johannes mainitsee, että Jumalan siemen pysyy meissä, niin ajateltiin, että jos te ajattelette ihan arkipäivääkin, että on siemen, että siemen on se puhdas ja sitten se on mullassa, että kaikki ympärillä on likasta, että niin kuin se meidän sisällä on se puhdas ja ympärillä on likasta. Tämä oli just sitä harhaopin alkujuurta. Ajateltiin tälleen ja sitten ruvettiin menee enemmän harhaan ja siitä tuli sitten toinen harhaoppi, että kiellettiin Jeesuksen tuleminen niin kuin lihaksi. Koska oli jo ajateltu, että miten Jumala, joka on ikuinen ja ihminen, joka on niin kuin ajallinen, voisi jotenkin kohdata yhdessä ruumiissa. Ja ruvettiin soveltaa sitä sen aikaiseen mukaan uskomusten mukaan, ettei vaan joutuisi eroon. Yksi syy voi olla siinä, että koska kristittyjä vainottiin, niin ei haluttu erottautua liikaa, vaan nämä harhaopettajat halusivat niin sanotusti säilyttää henkiä näillä harhaopeilla. Ja se oli helppo turvautuakin siihen sille, että okei, no mä en halua erottautua, ettei mua tapeta Kristuksen nimen takia. Ja sitten mentiin siihen harhaan, että tällaiselle opetukselle, että Jeesus vaan ilmestyi lihassa
ja että hänen ruumiinsa ei ollut todellinen, vaan se oli näky. Ja tämä harhaoppi viittaa siihen näkyyn ja sellaisiin, että oli viitta ja vaan naamio siinä, että se ei ollut, että se oli vaan harhakuva. Johannes heti tuossa ensimmäisessä luvussa vakuuttaa, että hei, mä oon koskenut, mä oon kuullut, mä oon nähnyt. Jeesus oli todellinen, se ei ollut mikään harhakuva. Ja siitä halusi mainita, että hei, mä oon ollut se todistaja, älkää menkö harhaa. Että jos joku sanoo, että ei Jeesus tullut oikeassa ruumissa, niin tiedätte, että se on antikristus ja paholainen. Ja nykyäänkin New Age-uskonnot opettaa sille, että New Age ei puhu Jeesuksesta, koska Jeesuksen nimessä on voima, niin ne karsastaa sitä nimeä. Mutta New Age puhuu Kristuksesta, että jokaisen päälle voi tulla Kristus. Ja tämäkin oppi lähti siitä, että kun Jeesus meni kasteelle, niin silloin niin kuin se Kristus olisi tullut hänen päälleen. Että ne oli kaksi, Kristus ja Jeesus oli kaksi eri asiaa. Ja tämä oli yksi monista harhaopeista, että se oli vain Kristus päällä. Ja sitten ristillä, kun Jeesus oli kuolemassa, niin se Kristus, niin kuin NS-henki lähti pois ja se maallinen kuoli, että siinä ei voinut kuolla Jumala. Vaikka mehän tiedetään, että Jeesus oli tosi Jumala ja tosi ihminen. 100% ihminen, 100% Jumala. Ja sehän monta järkyttääkin silleen, että miten tämä voi olla mahdollista. Se, kun sana tuli lihaksi, niin se murskasi kaikki sellaiset epäluulot siitä, että on joku erotus, että henki ja liha, vaan ne tuli yhtenä pakettina. Ja siihen Johannes halusi taas vakuuttaa ihmisiä, että hei, Jeesus Kristus oli yksi ihminen, yksi Jumala, eikä mikään Kristus ja Jeesus kombinaatio. Vielä yksi harhaoppi, mikä oli sellainen kristillinen eliitti, että kun ajateltiin, että nyt mä oon uudesti syntynyt, niin synti ei enää päde muuhun, mutta Jumala tuomitsee niin kuin, synnin aina. Se ei muutu jotenkin, että nyt kun sä oot tullut uskoon, niin että joku synti on niin kuin jotenkin erilainen, vaan synti on aina synti. Ja teki synnin sitten uskova tai ei uskova, me ollaan samalla viivalla. Kyse ei ole siitä, että nyt kun sä oot saanut kaikki anteeksi, niin sä voit rellestää miten vaan. Ja siitä oli tullut se yksi harhaoppi, että nyt me ollaan saanut anteeksi, me saadaan tehdä mitä vaan. Ja näihin kaikkiin Johannes halusi sanoa, että hei, oikeasti totuus ja rakkaus. Voisi näyttää sen tokan kirjeen sisällysluettelon. Ekan kirjeeseen verrattuna tässä on vähän lyhyempi, koska se on lyhyempi kirje. Siinä on vain 13 jaetta. Toka Johanneksen kirje, siinä on johdanto, sitten vaellus totuudessa ja rakkaudessa, varoitus harhaopettajista ja sitten päätössanat. Sitten 3. Johanneksen kirje. Eli näyttää aika samalta. Johdanto, kiertävien julistajien auttaminen, huono ja hyvä esimerkki ja sitten päätössanat. 2 jaetta pidempi. Nämä Johanneksen toka ja 3. kirje on saatettu kirjoittaa niin kuin samaan aikaan, mutta 2 eli eri ryhmälle. Johannes oli mies, joka oli täynnä rakkautta ja täynnä totuutta. Ja hän halusi myös, että hänen niin sanotut hengilliset lapset myös vaeltaa siinä totuudessa ja rakkaudessa. Eli 2. kirjeen ongelma oli se, että siinä oli liian paljon sitä rakkautta ja liian vähän totuutta. Kun taas sitten 3. kirje, Johanneksen kirje, on vähän niin kuin päinvastainen kirje. Eli näillä oli paljon totuutta, mutta liian vähän rakkautta. Eli vieraanvaraisuus puuttuu todella paljon. Ja siellä oli sellainen henkilö, mainitaan, 2. kirjassa ei mainita nimeä, mutta 3. kirjassa mainitaan muutamia nimiä. Mainitaan Dioterefes, ja se oli sen aikainen opettaja, ja se piti niin sitä ryhmää, niin kuin, että se on hänen juttu ja hänen juttunsa nyt oikein. Ja sulki oven kaikki niin kuin kiertäviltä pastoreilta. Eli
On hyvä, että seurakunnassa on omia pastoreita, mutta on myös hyvä, että sinne tulee välillä kierteleviä tai vierailevia pastoreita. Ja tähän Johannes halusi niin kuin puuttua, että hei, te suljette, niin kuin, te ette pelkästään sulje niin kuin harhaopettajia, vaan te suljette myös oikeat opettajat. Ja siihen niin kuin Johannes halusi puuttua kirjellä, että hei, että nyt teillä on totuutta, mutta nyt teillä täytyy olla rakkauttakin. Kun sitten taas edellisessä kakkoskirjeessä niille uskoville sanoi, että teillä on rakkautta, mutta te päästätte kaikki väärätkin opettajat sisään. Että olette vähän liian ovet levällään ja toiset on liian ovet kiinni. Eli tässä me nähdään hauska kontrasti kakkoskirjeen ja kolmoskirjeen välille, että ne oli hyvin samankaltaiset, mutta toisilla oli toinen ongelma, liikaa rakkautta, liian vähän totuutta, toisilla oli liian vähän rakkautta, liian paljon totuutta pelkästään. Eli Johannes halusi luoda sen balanssin siihen, että hei, rakastakaa ja pitäkää myös totuus. Hyvä huomio tuosta Johanneksen kirjeistä on, että Johannes on ainoa Raamatussa, joka sanoo, että Jumala on rakkaus. Kukaan muu ei ole kirjoittanut ennen sitä eikä jälkeen sitä Raamatussa, että Jumala on rakkaus. Johanneksen kirje luvussa 4, jakeessa 8. Joka ei rakasta, se ei tunne Jumalaa, sillä Jumala on rakkaus. Miksi tämä on sitten sellainen hieno löytö, että Johannes vaan kirjoitti sen. No, mikään uskonto muuta kuin kristiusko ei voi sanoa, että Jumala on rakkaus. Juutalaisuus ei pysty sanoa, että Jumala on rakkaus. Juutalaisuus voi sanoa, että Jumala rakastaa, mutta se ei pysty sanoa, että Jumala on rakkaus, eikä sanokaan. Minkä takia? Koska jos Jumala on rakkaus, niin se tarkoittaa sitä, että Jumala on enemmän kuin yksi persoona. Jos juutalaisuus uskoo vain, että on vain yksi Jumala, yksi persoona, mutta me kristiuskon me tiedetään, että Jumala on Isä, Poika ja Pyhä Henki. Joten se on tosi radikaalikin veto Johannekselta sanoa, että Jumala on rakkaus. Kukaan muu ei ole sitä sanonut Raamatussa, mutta Johannes. Jumala on rakkaus. Kun maailmaa ei ollut vielä luotu, niin miten sä voit yksinäs olla rakkaus ja rakastaa, jos ei ole ketään muita? Eli me tajutaan se kristittyinä, että Jumala on Isä, Poika ja Pyhä Henki. Isä rakasti poikaa, poika isää, Pyhä Henki poikaa ja niillä oli sellainen mahtava symbioosi siinä rakkaus. Eli vain me pystytään sanoa, että Jumala on rakkaus, koska me uskotaan, että Isä on Isä, Poika ja Pyhä Henki. Yksi Jumala, 3 persoonaa. Sitten viimeiseen aiheeseen tästä kirjeestä. Jaksakaa vielä, te olette hyvin jaksanut, olette ollut tosi hiljaa, ettekä ole sanonut aamenta ollenkaan. Synti ja uskova. Se on sellainen aihe, mitä Johannes käy tässä ekassa kirjeessä läpi. Ja kun sä luet, tämä on niin sanottu hankala paikka ehkä sulattaa tai se on ollut monille sellainen pääraapimiskohta, että mitä ihmettä, että kirjassa ensisilmäyksellä tulee sellainen ristiriitainen opetus, että ensiksi uskova ei tee syntiä ja sitten toisaalta sanotaan uskova tekee syntiä. Eli tämä ei ole edes semmoinen, että Paavali olisi sanonut, että uskova ei tee syntiä ja sitten Johannes sanoi, että uskova tekee syntiä, vaan tämä on yhden ihmisen kirjoittama juttu, että hetkinen, että miten toi menee nyt laidasta laitaa. Että uskova ei tee syntiä, mutta sitten se sanoo, että uskova voi tehdä syntiä, niin kuin langeta syntiin. Ensimmäinen Johanneksen kirje 3:9 sanoo, ei yksikään Jumalasta syntynyt tee syntiä, sillä Jumalan siemen pysyy hänessä, eikä hän saata syntiä tehdä, sillä hän on Jumalasta syntynyt. Tämä tuntuu, niin, Jumalan sanaa. Ei yksikään Jumalasta syntynyt tee syntiä,
sillä Jumalan siemen pysyy hänessä, eikä hän saata syntiä tehdä, sillä hän on Jumalassa syntynyt. Tuo on aika semmoinen, että niin. Se tarkoittaa sitä, että kun sä tulit uskoon, niin sä et ole moneen vuoteen tehnyt syntiä. Pystyt sä allekirjoittaa tuon, vai rupeat sä puhumaan niin kuin Jumalan sanaa vastaan, että no mutta kun... No, tässä on sellainen hyvä pointti, että tämä alleviivaa taas sitä, että Raamatusta ei voi vaan napsia niitä jakeita ja tehdä teologiaa ja opetusta siitä. Koska esim. Raamatussa sanotaan, että niin Jumalaa ei ole olemassa. Jos sä otat sen siitä vaan, niin sä voit pönkittää ateismia silleen, että Jumalaa ei ole olemassa. Se lukee Raamatussa. Mutta jos sä lukisit siitä vähän ylempään, niin siinä sanotaan, että hullu sanoo mielessään, että Jumalaa ei ole olemassa. Eli otetaan se konteksti. Ei oteta niitä yksittäisiä lauseita, vaan otetaan se koko asiayhteys, niin me ymmärretään, mitä kukin kirjoittaja on tarkoittanut. Eli tällä on ehto tällä, että me ei tehdä syntiä. Yksi ehto on siinä, että me ollaan synnytty Jumalasta. Toinen ehto tälle, että me ei tehdä syntiä, on, että Jumalan siemen pysyy meissä. Ja kolmas on se, että tämä on totta, jos ei kukaan, joka elää hänessä, jatka synnin tekoa. Eli nythän me saadaan tähän yhteen lauseeseen niin kuin vähän pointtia, että hetkinen, että toi sanoi, että me ei tehdä syntiä, mutta kyllä mä oon ainakin joskus tehnyt syntiä. Että mitä tämä ristiriita tarkoittaa. Mutta kukaan, joka elää hänessä, ei jatka synnin tekoa. Eli kreikkalainen sana on jatkuvassa presenssissä, eli niin kuin se jatkuu. Eli ei tarkoita sitä, että mitä nyt tapahtuu, vaan mitä jatketaan. Jos me ollaan Jumalassa, niin me ruvetaan vähemmän ja vähemmän tekemään syntiä. Elämistä tarkoittava verbi tarkoittaa sitä, että myös pysymistä. Kun me pysytään Kristuksessa, niin me ei tehdä syntiä. Eli Jeesus vertasi, että hän on viiniköynnös, että pysykää minussa. Eli kun me pysytään Jeesuksessa, keskitytään häneen, niin meillä on vähemmän aikaa tehdä syntiä. Amen. Ja tämä lause on niin sanottu ehdollinen lause. Eli se ei ole sellainen, että tämä on totuus aina vaan missä milloin vaan tämä on ehdollinen, että jos sä teet näin, niin siitä myös seuraa se, että sä et tee syntiäkään. Eli kyse ei ole siitä, että sä oot joskus sanonut Jumalalle, että mä tahdon seuraa sua ja sitten teet syntiä, vaan sä pysyt hänessä, pidät hänestä kiinni. Jumala on sanonut, että hän ei sua jätä, mutta jätät sä Jumalan, se on se kysymys. Pysyt sä Jumalassa kiinni. Tämä on ehdollinen lause, eli jos sä teet näin, niin sä tulet tekemään syntiä vähemmän. Eli Johannes ei tee, nopeasti lukemalla voisi luulla, että kukaan ei tee syntiä, joka on Jumalasta, ja sitten joka tekee syntiä on perkeleestä. Kyse ei ole siitä, että nyt kun mä teen syntiä, mä oon niinku paholaisen oma, ja nyt kun mä teen niin hyviä juttuja, niin mä oon Jumalan oma. Kyse ei ole sellaisesta leikistä, että nyt mä oon Jumalasta, nyt mä oon perkeleestä, vaan kyse on siitä, että Johannes halusi näyttää, että hei, kun sä oot Jumalan lapsi, niin sun teotkin rupeisi pikkuhiljaa puhumaan sitä. Jos sä oot Jumalasta, niin sä nautit elämästä, koska Jumala on elämä. Jos Jumala on rakkaus, jos sä oot Jumalasta, niin heijastat hänen rakkauttaan. Hyvä huomio siitä, että oot sä Jeesuksen oma, että sä myös näytät siltä, mitä Jeesus näytti meille ja mitä Jumala on, niin me heijastetaan sitä. Johannes olettaa, että kristityt kuitenkin joskus lankee syntiin, mutta Johannes ei oleta, että kristityt jatkaa synnin tekemistä. Se on eri asia olla siinä synnissä, kun
langeta ja jatkaa matkaa Jumalan kanssa. Yksi pastori sanoi hyvin kerran, että jos kristinusko kyllästyttää, silloin et ole tavannut Jeesusta, olet tavannut ehkä uskonnon. Eli jos sulla on tylsää niin kuin elää niin kuin Jeesusta todeksi, niin se varmaan tarkoittaa sitä, että sä oot vaan jonkun käsitteen tavannut, etkä niin kuin oikeasti Jeesusta. Sen takia varmaan moni tekeekin syntiä, koska ne kokee uskon olevat tylsää, että on pakko tehdä jotain muuta. Silleen niin kuin jos sä keskityt vaan niin kuin, esimerkiksi jos sä seurustelet tai oot naimisissa, jos sä keskityt vaan siihen vastakkaiseen puoleen, niin eihän sulla ole aikaa silloin keskittyä mihinkään muuhun. Niin. Eli kun me keskitytään suhteessa Jumalan kanssa, niin meille jää paljon vähemmän aikaa tehdä syntiä. Ja siihen Johannes haluaa sanoa, että hei, olkaa varmoja, rupekaa käyttäytyykin, kun uskovan kuuluu. Se ei ole sellainen pakote, vaan sellainen, että hei, että oikeasti teillä on hyvä isä, keskittykää häneen, älkää tähän maailmaan. Suurta osaa kristikuntaa vaivaa sellainen asia, kun he pitää itsensä vielä syntisinä. Eli ajatellaan, että me ollaan vielä syntisiä sen jälkeen, kun me ollaan uudesti synnytty ja tulla uskoon. Se on vaivannut monia vuosia niin kuin kristiuskoa, ja yksi vahvimpia juttuja on ollut katolinen kirkko. Siellä ennen kuin Lutteri teki uskonpuhdistusta, niin siellä ei jengi lukenut raamattua, vaan pidettiin auktoriteettina paavia ja kaikkia pappeja. Mutta sitten kun tuli uskonpuhdistus ja Lutteri, jengi rupesi lukemaan ja katsoa, että hetkinen, eihän raamattu sano mitään paaveista tai jostain tietystä rituaaleista, mitä siellä kirkossa tehdään, niin tuli sellaista hajannusta ja sellaista niin kuin korostettiin sitä oikeaa oppia, eikä vaan jotain katolisen kirkon sääntöjä. Se oli hyvä, mitä Lutteri teki, mutta Lutteri oli silti, se juuret oli siellä katolisessa kirkossa, joten ne heijastui myös Lutterinkin oppeihin, vaikka Lutteri opetti vanhurskausoppi, että kyse ei ollutkaan, että me tehdään jotain, kun katolinen kirkko oli, että me tehdään jotain, että meistä tulee pyhempiä, mutta Lutteri halusi poistaa sen virhekäsityksen, että ei, että se on yksi armosta, me ollaan vanhurskautettuja. Mutta silti sinne jäi se, että sille takaraivoon Lutterille, että vielä olisi syntinen ihminen samalla aikaa, kun hän on vanhurskas. Mä aikaisemmin sanoin niistä kontrasteista, eli hyvä ja paha, kontrasteista, mitä Raamattu on täynnä. Jeesus itsekin erottelee puheessaan syntiset ja vanhurskaat. Matteuksen evankeliumi 9 ja 13. En minä ole tullut kutsumaan vanhurskaita, vaan syntisiä. Eli syntiset tarvii pelastusta. Syntiset tarvii kuulla sitä evankeliumia, he tarvii sitä apua. Ja Jeesus sanoi sen, että nämä vanhurskaat, ne on niinku Jumalalle pyhitetty, Jumalalle oikeutettu ja ne on niillä on niin sanotusti kaikki kunnossa. Mutta nämä syntiset tarvii kuulla evankeliumia, nämä syntiset tarvii kuulla pelastuksen sanoja ja heidän synnit annetaan anteeksi. Ja moni tietenkin sekoittaa ton syntinen sanan siihen, että mä teen syntiä, joten mä oon syntinen. Mä oon vanhurskas ja joskus mä saatan tehdä syntiä, mutta se ei tee musta syntistä. Eli meidän teot ei välillä ole oikeita, mutta meidän identiteetti, meidän henkilöllisyys, ketä me ollaan Jumalan lapsia, pyhiä ja vanhurskaita, se ei poistu siinä asiassa, että mitä mä teen. Mä nyt teen syntiä, se ei tee mulle leimaa taas, että mä oon syntinen, vaan se on entinen Pete, joka mogaili ja eli siinä synnissä. Se oli se syntinen Pete, mutta nyt uudesti syntynyt uusi luomus, vanha on jäänyt pois, uusi on tullut sijaan, vanhurskas, Jumalan pyhitetty, eli erotettu tämän maailman alkuvoimista ja sellaisista synnin kahleista. Jumala on erottanut. Sitä vanhurskas tarkoittaa oikeamielinen ja sellainen Jumalan silmissä oikeutettu, eli oikeutettu perillinen. Syntinen ihminen vielä elää siinä synnissä ja hän on vielä Jumalan kirkkautta vailla. Mutta kun
ollaan päästy siihen valoon, pimeydestä valoon. Nämä on nämä kontrastierot. Raamatussa ei puhuta missään, että tässä on syntinen vanhurskas, vaan se on joko tai. Jumalan lapsi, perkeleen lapsi, syntinen vanhurskas. Joten jos sä koet tänään täällä, että kun sä oot uskossa, että sä oot vielä syntinen, niin Jeesuksen nimessä on vapaa siitä luulosta. Sä oot Jumalan perillinen. Jeesuskin sanoi, että enää minä en kutsu teitä palvelijoiksi, vaan ystäviksi. Koska ystävät tietää, mitä niin kuin mestari tekee. Palvelija ei tiedä. Palvelija vaan palvelee. Mutta Jeesus sanoi, että nyt mä kutsun teitä ystäviksi, koska hän on ollut kertoa meille kaikki totuuden ja auttaa meitä. Johanneksen pointit oli, että teillä on rakkautta, teillä on totuutta, käyttäkää niitä yhdessä. Älkää pelkkää rakkautta korostako, vaan myös totuutta. Täydellinen niin kuin yhtäläisyys, rakkaus ja totuus. Johannes vanhalla iällään pystyikin sanoa kirjeissä, että rakkaat lapset, koska hän on niin kuin se alkuperäinen kristitty. Pystyy kutsumaan heitä, että hei, mä oon teidän hengellinen isä. Kirjeet on hyvin rakkaudellisia vetoomuksia ihmisiä, että hei, sun vaelluksessa kuuluisikin näyttää, miltä sun isä vaeltaa ja miten hän haluaa sun elää.